Vihepohjaan mennään. Nyt mennään Sveitsiin. Huomenta täältä Helsinki-Vantaan lentokentältä. Täällä odotellaan lentoa Geneveen ja tässä olisi tarkoitus lähteä tällaiselle viikon reissulle tuonne Sveitsiin ja sieltä sitten sellaiseen Grand Combin nimisen vuoren läheisyyteen ja tarkoitus olisi sitten päästä siellä huipulla myös käymään. Reissussa ollaan täällä Mikon ja Jussin kanssa 3 nyt lähdössä sitten liikenteeseen tällä kertaa. Tästä kun päästään Geneveen, niin otetaan sieltä vuokra-auto ja ajetaan Martignyyn. Ollaan siellä yö ja siitä sitten lyhyen matkan jälkeen päästään sinne Grand Combinin ympäristöön. Ihan hyvät fiilikset nyt kun ollaan päästy tänne kaikista tarkastuksista läpi ja painojen puolesta niin kaikki ihan nappiin ja kaikilla on aika lailla niin kuin maksimimäärä mitä saadaan ottaa mukaan. Ei mitään, hyvät fiilikset. Kohta mennään. Veat tarkenee. Tarkenee! Juu. No niin, ollaan saavuttu Geneveen. Seuraavaksi tarvitsisi löytää matkalaukut jostain ja sitten varmaan autoa lähdetään metsästämään seuraavaksi. Kyllä vaan, katsotaan miten meidän käy. Aloitetaan reittiä osoitteeseen Route de Lausanne 335. Me päästiin just kentältä auton kanssa ja lähdetään nyt sitten liikkeelle kohti Lausannea ja lähdetään syömään. Oh yeah. Koska nälkä. Laskeuduttiin Geneven kentälle, haettiin sieltä meidän sitten vuokra-auto. Se oli kentän ranskanpuoleisella alueella ja sieltä sitten koukkasin Ranskan kautta hakemaan pojat Sveitsin puolen pääsisäänkäynniltä. Käytiin syömässä ja ajettiin tämmöiseen Lausanteen kaupunkiin fiilistelemään arkkitehtuuria ja kesäistä keliä. Kelpaa. Tämän jälkeen me ajetaan Martignyyn, missä on sitten meidän yöpymispaikka ja huomenna sitten kohti kohdetta. Jaha, sit saavuttiin hotellille ja kamat seuraavaksi kantoon. Kuka uskaltaa ottaa ensimmäisen repon? Mahtuu. Ei, stuntti seis. Nyt on oikeastaan kaikki kontentti, mitä tarvitaan. Asetuttiin hotellille taloksi, alettiin laittaa meidän rinkkoja valmiiksi. Meillähän oli nyt lentoa varten nuo isot keikkalaukut ja kaikki kampeet oli sitten suurin piirtein pakattu niihin ja käsimatkatavaroihin. Käsimatkatavaroina oli sitten kiipeilyreput. Ja nyt tästä sitten jatketaan maastoon totta kai rinkkojen kanssa ja nyt kun on toi vuokra-auto, niin voidaan jättää sitten keikkalaukut autoon. Nyt tarvitsisi mennä vähän hakemaan jotain syötävää. Siirratti! Katsotaan mitä löydetään täältä kaupunkin puolelta. Mä en ole kerkeisi pyörittänyt. Ei se mitään. Mut kato, siinä olisi kovaa tavaraa. Lähdetään kokeilemaan. Ei meillä vaihtoehtoja.
koska lentokoneeseen ei saa tuoda kaasua, niin kaasut pitää ostaa paikan päältä. Ja käytiin tosiaan Jumbo-liikkeessä ja täältähän löytyi sitten jotain kaasua ja se on tätä meidän lempikaasua Colemania. Ja nyt tässä testataan, että se ylipäätään sopii meidän keittimeen ja tuleeko sieltä jotain ulos. Power! Mikko meni käymään tuossa Coopin huoltarilla tsekkaamassa, että onko siellä pienempiä kaasupatruunoita ja ehkä haetaan sieltä sitten vielä vähän evästä. Tarvitsisi ostaa vielä leipää ja vähän jotain leivän päälle leikkelettä ja muuta. Sitten alkaa olla kaikki kamppeet kasassa. Bonjour. Joo, kello on 15.50, eli ollaan tultu noin 4 tuntia tähän. Ja me ollaan nyt ton Mount Velanin mökin kohdalla, ei yhtä korkealla, mutta kohdalla tästä polulla. Ja Tultiin tuossa hetki sitten 2 tonnin yläpuolelle ja reilu kilsa olisi vielä matkaa tonne Cabanes de Valsoreen mökille ja katsotaan mennäänkö tänään sinne asti vai katsotaanko tästä alempaa joku basecampi. Se voi olla, että siellä ylhäällä ei ole kauheasti enää telttapaikkoja, tämmöisiä tasaisia paikkoja. Niin katsotaanko päästään vähän lähemmäs vielä, että miltä näyttää. Kato, mikä siinä on? Tuohi. Katos vaan. terve! No, nyt se oikein niin kuin rupes tuijottaa. Tää ne tahtiin syöttiin kummaan. Joo. Meillä on täällä testissä täällä tämmönen Coleman Performance Gas. Ja tähän hetkisiä huomioita on semmosia, että MSR-keittimeen se ei sovi. Kaasu ei tuu ulos ollenkaan. Okei, jetboiliin meni. Se, että kuinka kauan sieltä tulee kaasua pihaa tällä reissuun, niin ei tiedä. Että kyllä tää ehdottomasti on semmoinen, mitä kannattaa, kun reissuun lähtee. Varsinkin jos on vähän kylmempi ilma, niin se on niin selvä juttu, että tietää, että se ei sieltä ulostuu. Ei tarvitse sit sitä miettiä. Ei se suotta ole maailman suosituin kaasu. Täytyy aina välillä käydä täyttämässä vesipulloja näistä vuoristopuroista. Ja siinä samalla voi sitten vähän virauttaa suurimpia likoja varpaiden välistä pois ja miksei muualtakin. Vesi on toki vähän viileätä, kun se tulee tuolta jäätiköltä, sulamisvesiä, niin aika vilvosta. Iltaa vaan. Löydettiin tämmönen ihan ok telttapaikka nyt sitten päivän päätteeksi ja ollaan tässä laitettu leiriä pystyyn. Käyty vähän pesaseen sitteemme tuolla läheisessä purossa. Tehty ruokaa. Mietitään mitä tehdään huomenna. Riippuu vähän säätiedotuksesta. Että tänäänhän oli ihan kamala keli, ettei tästä tullut yhtään mitään. Et loppuviikosta pitäisi sit onneksi sataa. Et katsotaan mitä sitten tehdään. Tehdäänkö mahdollisuudet on niinku suorittaa ihan mitä tahansa. Ei tässä muuten. Älyttömän hienot maisemat. Huomiseksi laittaa ihan kännykän herätystä. Äijät mikä buugie. Toinen kuppi kahvia tässä. Kello on 8:30 eli aamupäiväkahvia. Joo, otetaan vähän rennommin tää päivä. Jäädään vähän ehkä kikkailemaan tuossa jotain ja aikaisin nukkumaan sitten ja Suomen olisi sitten huiputuspäivää. Joo. Mitäs kello on? 16.48 keskiviikkona. Ja hetken päästä syödään tossa ja sitten olisi tarkoitus mennä
aikasi 8 maissa nukkumaan, että saadaan sitten semmonen 7 tunnin yöunet siinä ja joskus 3 aikaa olisi tarkoitus lähteä liikkeelle. Mihin me mennään? Me mennään tuonne. Tuolla takana näkyy huippu, mikä lähtee tuonne oikealle päin. Eli Grand Compinin huippu on siellä ollut koko päivän nyt pilvessä ja sumussa, vaikka nyt yllättävän hyvä keli on ollut muuten. Toivotaan, että huomenna oli sitten pilvet hälvenneet tuolta huippujonolta. Nähdään sieltä sitten toivottavasti maisemia. Aurinko on paistanut sen verran lämpimästi, että ollaan ruokasäkkejä laitettu tuonne kivenkoloihin auringolta suojaan, ettei kaikki käristy tuolla teltan sisällä. Teltassa on välillä ollut varmasti joku 40 astetta tai enemmän. Semmonen sopiva saunan. Joo, ei täytä ihan jääkaappi lämpötiloja. Ei. Yllättävän toimiva itse asiassa toi kiviratkaisu, että niin maa hohkaa sen verran kylmää, että pistät vaan kivet sillai, että niin aurinko ei pääse paistamaan, niin yllättävän viileänä pysyy kamat. Toimii. Tänään nyt ollaan laitettu sit tavarat valmiiksi huomista aikaista herätystä ja lähtöä varten. Pakattu kiipeilyreput niin hyvin valmiiksi kuin mahdollista. Huollettu, rentouduttu. On kyllä saanut hyvin levättyä nyt ja saanut voimia palautettua. Että oletettavasti on huomenna sitten energiaa. Sataa. Tilataan tähän loppuiltaan vielä sääennuste tuolta InReachiltä. Katsotaan mitä se sanoo tuosta huomisesta ja niin edespäin. Huomenna tosiaan nyt sitten tarkoitus lähteä ylöspäin täältä perusleiriltä. Hyvältä näyttää. Perjantaina edelleen 100% vettä ja ukkosta. Joo. Lauantai on kans nyt tullut 40% ja ukkosta. Nukkumaan. Ai niin. Kello on 2. Ollaan tässä heräilty ja syödään parhaillaan aamupalaa. Ja aika helppo herätys oli loppupeleissä. Vähän katkonaista unta oli kaikille jostain syystä. En tiedä, oliko jostain tuulesta johtuvaa. Yöllä tuuli vähän, mutta tästä aika pian sitten lähdetään liikkeelle. Ollaan saapumassa nyt tuohon Cabanet du Valsoreille, missä porukka yöpyy ja viettää aikaa ja lähtee siitä sitten kiipeilemään. Ja Meillä on nyt oltu tunti 50 minuuttia. yes. Telttapaikkaakin löytyy kyllä. Sen toinen turisti ottaa. Kyllä. Huomenta vaan. Huomenta. Mitäs Jussi vaikuttaa? Aika jees. Joo. Maisemat on ihan kohdillaan ja meidän kohdalla ei ole pilven kipunaakaan, että tosi vähän kauempana niitä on. Joo, nyt näyttää hyvältä meininki. Tonne suuntaan mennään, alkaa lähenemään. Todella hyvä keli. Siellä on velaan auringon nousussa. Kello on 6.30. Edetään täältä varjopuolelta. Se on hyvä tälleen, kun aurinko ei pääse vaikuttavaan lumeen vielä tässä vaiheessa päivää. Niin ei pääse sulamaan. Helpompi mennä. Matka jatkuu sitten tästä jonkunnäköistä scrampläistä tonne ylöspäin. Vähän viileä rupeaa olemaan tää. Meillä on varmaan jossain 3500 metrissä, koska toi pivakko mussa näkyy ja se on hiukan meitä ylempän vielä ja se oli 3663. Mulla on mennyt ainakin ihan jees. Kiipeilyosuus alkoi
Täytyy mennä vähän siksakkiin ylös alas. Traverse. Joo. Ihan sairaan nättiä. Meillä on tässä vähän sellainen situaatio, että me ei päästä tuolta ylhäältä. Tai jos päästään, niin siinä menee ikä ja terveys. Nyt on plan B. Laskeudutaan alemmas ja mennään tuonne jäätikölle ja sitä kautta. Ja oltiin tuossa ekalla teknisellä kiipeilyosuudella ja käytännössä homma meni niin, että tuo lähtö oli sen verran hankala, että Mikko kun meni edeltä, niin joutui odottaa tunnin verran, että me oltiin molemmat siitä tultu autoblogin kanssa ja näin käytännössä hilattu itsemme ylös sitten Jussin kanssa. Ja todettiin, että samanlainen aikataulu ei voi jatkua sitten tuonne loppuun saakka. Tässä on pojat henkkohtaus ollut pikkasen motivaatio-ongelmaa havaittavissa. Käsi pystyyn. Kello on 1. Pohdin nyt sitä ääneen, kun aloitin tämän, niin mietin myös sitä, että lähdetään takas teltalle ja siirretään tänään tai huomenna teltta tuonne toiselle puolelle ja käydään tekemään toi Mount Velan. Niin. Päästään lunta pitkin krampoonien kanssa. Kyllä. Niin vittu ihan tuolta alhaalta asti. Joo. Torstai rupeaa olemaan pulkassa ja kello on nyt 8. Runaa on tullut koskiin ja vähän johonkin muuallekin ehkä. Musta merinovilla ei näköjään niinku estä UV-säteilyllä läpi. Bruna on silleen aika niinku kohtelias ilmaisu tässä tilanteessa, mikä eräällä seikkailijalla on meneillään. Lähdettiin tänään yöllä liikenteeseen. Nähtiin otsavaloja tietyiltä ryhmiltä, ketkä oli sitten mökiltä lähtenyt hyvissä ajoin huiputtamaan. Joo, ja päätettiin lähteä takaspäin siinä ekan portaan kohdalla. Ja sadetta oli luvattu siihen, mihin aikaan se on saatu? 1 aikaa. Yhden joo, niin siihen oli sitten vielä 1,5 tuntia. Niin ajateltiin, että mieluummin sitten tullaan pois sieltä kivikosta ennen kuin rupeaa satamaan. Juu, ja pilviä sitten rupesikin siinä kerääntymään joskus 2. Joo, ja Huippu meni pilveen. Ei siinä mitään olisi nähnytkään.
Joo, oli se ihan fiksu veto sit siinä kohtaa perääntyä. Joo, aikaisemmin vaan liikkeelle. Joo, ensi kerralla tiedetään suunnitella vähän paremmin sitten, että pitää päästä sitten samalle korkeus käydään, mitä joku mökki on tai jotain muuta, tai sitten muuten vaan kääntää sitten rytmisille, että pystytään lähteä niin paljon aikaisemmin tai muuta. Ajateltiin siirtää meidän leiri tuonne Mont Velanin suuntaan huomisen aikana. Ja sitten lauantaina ehkä sitten siellä käymään. Nyt on perjantai, teltasiirtopäivä. Aamulla tuli jonkun verran vettä tossa ja luvattu koko päiväksi vesisadetta, mutta saatiin tähän tämmönen aika komia ikkuna. Pilvet vähän väistyy ja sinistä näkyy, niin siirretään tosiaan teltat tonne joen toiselle puolelle, jonnekin tonne viheriöille sitten, mistä löydetään hyvä mesta. Ja tarkoitus olisi sitten lauantaina huomenna tuolta Jäätiken kautta mennä tonne takaa noitten vuorten tonne Mont Velanin huipulle. Joo, kamat on kasassa ja seuraavaksi teltta alas ja menoksi. Kävi tuuri. Oli ihan hyvä keli tossa 1,5 tuntia. Ei tullut vettä lainkaan ja päästiin tuo joen ylitte, mikä on tuolla takana. Se on vähän pienempi tuolla aikaisemmin. Hetken aikaa jouduttiin tekemään töitä, että löydettiin hyvä ylityspaikka. Ja nyt tultiin sitten tänne vähän pidemmälle hakemaan telttapaikkaa. Tässä on aika komioi tasankoja ja puroja vieressä. Ja on tossa sitten pari dippauspaikkaakin, jos haluaa käydä iltapesulla. Jännää. Ollaan uudella telttapaikalla. Toispuoli jokkea. Löytyy lähde, löytyy uima-allas, mitä muuta löytyy? Puro löytyy, pieni koski tosta, isompi koski, sitten isompi uima-allas löytyy tuolta ylhäältä, mitä muuta? Jäätikkö ihan tuossa nurkan takana. 5 tähteä. Tästä tosiaan sitten huomenna aamuyöstä lähdetään sitten sinne Mont Velanin suuntaan tuonne Jäätikölle. Ollaan nyt tässä hollilla. Lauantai-aamu, 4:15. Matka kohti Mont Velanin huippua on alkanut. Ollaan siirtymässä kohti Jäätikköä meidän telttapaikalta. Keli on mitä mainioin. Kirkas tähti taivas. Pojilla hyvä fiilis. Nukuttiin huonosti. Syötiin hyvä aamiainen. Kaikki ok. Hypättiin tuon jäätikköpuuron yli tosta ja lämmin näyttää oleva. Kyllä lämpöä on. Onneksi ei paista aurinko. Juu. Tunnin päästä voi ollakin sitten jo 20 astetta lämmintä. Siellä aamusarastaa jo. Yöllä on ollut pakkasta. Aamulla oli 2 astetta lämmintä. Lumi kimaltelee. Okei, kello on 6:35.
Ollaan Kurun alapäässä. Katsotaan vielä kartasta, että mikä korkeus on. En muista ulkoa, että mitäs tässä on. Joo, muuttuu vähän jyrkäksi. Joo, kyllä. Alastulo on kanssa aika jännä. Joo, totta. Kurun viimeisiä metrejä mennään. Aurinko just otti meidät kiinni ja näkeekin oikein kun se liikkuu. Tuonne mennään. Ja hyvä huiputuskeli meneillään. Pidetään taukoa tässä jäätikön laitamilla ja jatketaan kohta matkaa tuonne ylös. Sitten kohti huippua. Takana näkyy Grand Combine. On nättiä. Vähän rankkaa kanssa. Laki lähenee. Sieltä ollaan tultu alhaalta. Mä kerään maitohappoa. Hyvä Jussi. Raskasta. Pääse liiin. Tuo kivikasa tuossa on, niin se on 3709 Italian puolella oleva huippu. No niin, nyt tultiin Italian puolelle. Montvellani huipulle. Se näyttää, että 3722 olisi tässä, niin toi on kyllä ihan selkeästi korkeamman. Niin on. Eikö me mennä siihen? Mennään sinne. Mennään siihen. No niin, huippu on saavutettu. Kyllä. Hyvistä ajoi, kello on 12.19. Sitten voidaankin korkata. Siellä on pieni palkinto. 15-vuotiaasta. Mikä tuoksut? Aika hyvä. Oh yeah. Siellä näkyy vähän Mont Blancia ja Matterhornia ja Paradisoa ja Compagnia ja tuttuimestoi. juu, mitä näitä ne on?